moro vaan kaikille. Se on Joni Pro täällä ja Vili kertoo vähän ilmoitusasioita. Joo, eli mä niinku kun... Eli joku hyppää. Siis mun kanava joku hyppää. Niin... Tilatkaa se. Joo, tilatkaa. Niin jos tulee mulle 10 tilaajaa. Ja sitten jollekin mun videolle 10 tykkäystä. Niin mä näytän mun naaman. Niin jos sille tulee 10 niin tilaajaa. Ja jos se saa 10 tykkäystä jollekin sen videolle, niin se tekee... En muuta muista mitä teikään. Ai niin pelas kunkaan Pokemon Go. Niin. Koska I play Pokemon Go on Vilin lempibiisi. Ei oo. Joo. Mä pelasin täällä. Oikeesti ihmetelkö, mä vaan pistin ton Nebulosin tohon päälle, kun mä pelaan farmia. Mä pelaan maisumalla. Niin. Kummatkin pelaa eri peliä. Pakko pelaa tää peli loppuun. Vili, sanoit seuraavan ilmoitukset. Ja plus, jos munkin kanavalle tulee tälle videolle 10 tykkäystä, jos tää nyt video jos menee YouTubeen, tai siis kun tää menee, mut jos herra YouTube suostuu lataamaan tämän videon, niin jos tällekin videolle tulee 10 tykkäystä, niin me tehdään Vilin kanssa 2 kummankin kanavalle Pokemon Go-videoita. Niin. Eikö se näin ollut? Joo. Nää on nännit ja muut näppylät. Joo. Mä tuun pelaamaan sitten sitä. Ei. Tää. Mä tuun pelaamaan, kun mä pelaan maisumalla. Joo. Niin, mä vaan pelailen tässä. Mä tiedän, et sä et tuu pelaamaan mukaan. Kun mä pelaakin yhden jalkapallopelin vaan. Joo. Tiki roast. Kuinka monta videoa mulla eilen feilas? Varmaan 5. Vähän 200. No ei, varmaan kuin 5. Niin. Voi oli niin hauska. Vois heittää kannen tonne. Hei, mä teen Vilinkaan joku päivä. Veli, Mitä? mä nyt sovin yhden jutun. Mä teen Vilinkaan joku päivä kysymyksiin vastausta videon, niin laittakaa kommentteihin jotain kysymyksiä. Niin. Älkää laittako mitä ootteko homoja. Joo, älkää laittako niitä. Tai siitä sellaisia, jotka niinku koskee johonkin. Esim. No, Vili tietää mihin. Joo, eli älkää sanota niitä homoja. Tai sitten me ei oteta sitten niitä. Tai vaikka te laittaisitte niitä, niin me ei oteta niitä videoon. Niin. Ja please, älkää laittako enää kukaan mun kommentteihin, tilatkaa mun kanava. Niin, älkää mainostako tai kukaan kanavansa myöskään mun kanavalla. Niin, moikka. Nyt Vili voi sanoa, mitä se ei kerinnyt sanoa tuossa äsken. Joo, eli muistakaa tilata mun kanava. Ja Niin, ja mä voitin, ja mä oon 30. Ja laittakaa niitä likeä. Joo. Laittakaa kaikille Vilin videoille like, niin me tehdään vaikka kuinka monta niitä Pokemon Go-videoita. Niin, ja mä voin laskea nytten. Mä käyn laskemassa ne. No älä nyt laske tässä videolla, mutta se on Joni Pro.